lammikolla on taas tapahtunut pieniä muutoksia. Toi valli tuolla on koko matkalta käytettävissä. Ajan sinne kyllä maata vielä paljon lisää, mutta se nousee vielä korkeammaksi. Niin tonne tulee näköalapaikka tonne keskikohdille. Eilen kaivuin taas tota kapeammalla kauhalla tota savea tuolta pohjalta. Se on aika kovaa savi silloin, kun se on tuolla vedessä, niin tiivistyy. Tällä leveämmällä kauhalla, se oli vähän työlämpää, niin sillä kapealla kauhalla saa ihan näppärästi sen irti sieltä tuon savipläjän. Tää vielä levenee tästä suurin piirtein pari metriä tänne päin. Sitten se alkaa olla siinä mitoissa, minkä on ajatellutkin. Saisi siitä vielä vaikka kuinka paljon isomman, mutta toistaiseksi saa sitten riittää. Joiksikin vuosiksi, jos sitten taas joskus tekee vielä isompaa siitä. Niin. Nyt täytyy saada toi kaivuri tähän. Otan tuosta tuota vähän. Jäänyt tommonen möykky tonne. Kaivan sen pois ja sitten tuota nurkasta niin käyn kans vähän kaivelemassa. Sen jälkeen alkaa sitten toi maa saven siirto tonne ylös niin paljon kuin tuolla kauhalla vaan ylettää. Ja on helpompi tuota ylhäältä sitä sitten hakea tuolla maasiirtokauhalla. Nyt tässä on vähän sateista ollut, mutta onneksi tässä on tää ovi ja pyyhkiä. Tuolta halki. Ei haittaa mitään. Sitten siinä on vähän hitsauskipinöitä tuohon pintaan joskus roiskunut. On mukaan sitten mun omia vai edellisiä. Tai saa olla omia. Silloin talvella, kun hitsailin, niin on jäänyt suojaamatta. Jossain nurkassahan toi siellä oli ja sitten kun taas rälläkän kipinöitä ja hitsauksen kipinöitä lenteli tuohon lasiin, niin aina tekee tuommoista. Vaikka kuinka ton tietää, niin aina vaan unohtuu se asia, että pitäisi lasit suojata. Ehkä se sitten joskus vaihdan. Joo, ei muuta kuin kaivuu hommiin jatkamaan. Vähän hankala tää kiipeily tänne koneeseen, kun sillä kun kaivuri on kiinni. Vanhassa systeemissä oli se pöytä, että se nostettiin aina tänne ylös. Että se ei ollut sitten paikalleen tullessa tiellä. Mutta kyllä tää niin paljon parempi kuin saa nyt tän ove. Tää ei tosiaan ove saanut silloin ollenkaan paikalleensa. Tää nyt saa. Nyt on ohjaimet täällä sisällä. Ja sitten lämmin. Vielä se pehmusta laittamatta tää. Ei vaan muista ostaa sitä. Eipä tää ole kauheasti haitannut.